tai hyvää huomenta päivää. Tiedättekö ne hetket elämässä, kun tulee ja on semmoinen niin kuin hyvällä tavalla semmoinen, että millään ei ole oikeasti mitään väliä. Millään ei ole mitään väliä, joten miksen mä tekis, olisi just sellainen, mikä on kaikista parasta, mitä mä voin kuvitella. No, mut kuitenkin. Nyt pitäis keksiä mulle tulevaisuus. Pitäis keksiä mulle tulevaisuuden ammatti tai rahanlähde ja suunnitella. Ja se saa mut miettimään, että tarvisko mun oikeasti vai onks mut tavallaan opetettu uskomaan, että silloin kun joku näennäisesti suurempi vaihe elämässä päättyy, niin pitäis suunnitella jatkolle joku uusi, ainakin vähintään yhtä näennäisesti suuri elämän tavoite ja vaihe. No, koitetaan. Musta olisi kiva, että se olisi joku semmoinen hyödyllinen asia, ettei niin sanotusti mun tieto ja kyvyt ja semmoset jäisi niinku vakan alle. Vähän niinku, että nyt voisi hyödyntää siinä, mitä mä sitten teenkään. Voisiko mä opettaa jotain? Voisiko mä luoda jotain kursseja, missä ihmiset sais oppia? Missä ihmiset sais oppia jotain mielenkiintoista? Hakisiko mä opiskelemaan jotain hyödyllistä, konkreettista ammattia? Esimerkiksi sosionomi tai päiväkodin päivähoitaja tai tommonen lastentarhanopettaja tai hoitaja. En mä oikein usko, että mä hain semmoseen ainakaan nyt parikymmenen vuoteen, sanotaanko. En usko, koska se on niin ihmisläheistä konkreettisesti, fyysisesti, niin, ja mä oon kokenut sen. Se oli tosi hienoa työtä, antoisaa työtä myös ja hauskaa työtä, mutta se palautuminen, se ei ole tasapainossa, niin se ei ole mun terveydelle kannattavaa. Yksi asia, mikä mua jännittää työelämään menossa, jos mä menisin johonkin tommoseen yhteisöön, mikä on konkreettinen, vaikka ihan tollainen niin kuin fyysinen toimisto tai sen tyyppiset, että sitten mä olisin myös altis niille negatiivisille vaikutuksille, mitä siellä voi olla, kuten tyypillisiä, mitä on. Mä tiedän vaan, tää on vähän pikkutarkkaa, mutta kun ne on oikeesti vienyt mua huonoihin kokemuksiin, tosi huonoihin, kofeiinin liikakulutus, ja siitä tuli mieleen sit taas toi tommonen suoritus, niinku suoritusyhteiskunta, vai miksi sit sanotaan, semmonen, mikä ei oo sit taas tervettä minulla, ja juoruilu, mikä on ollut, on myöskin negatiivinen asia. Niin mä haluaisin, sen takia mun vähän jännittää mennä niinku moneenkin paikkoihin. Sen tarvii olla rikastuttavaa aikaa minulle myöskin. Minun aikani ei ole hukattavaksi. Niin, mä ajattelin niitä, mitä mä voisin mennä opiskelemaan. Mainitaan tuohon vielä samantyyppinen, niin semmonen liikunnanohjaajan tutkinto. Niin semmoisen voisi mennä opiskelemaan. Se on jonkun pari vuotta. Se kestää, tai se on järjestetään tuolla henkivierumen. Joo, en tiedä, mikä olisi sit se loogisin, koska noihin nyt on tommosia, miten sen sanoisi, ideoina. Että ne ei ole mitään semmosia, jee, synnyin tähän suunnitelmaan. Ei. Niin ne on vaan tommosia niinku esimerkkejä siitä, mikä mua voisi kiinnostaa. Mut semmosella esimerkkitasolla. Vähän niinku sen linssin kautta, että mitä täällä on saatavilla tyyppisesti. Ja sit kun miettii, että kaikki on mahdollista, niin mihin mä sit niinku hakeudun luontaisille automaattisesti. Mä hakeudun tommoseen niin sanottuun salaiseen tietoon, kansanperinteeseen. Siihen, mikä on nähtävissä, mut mikä ei oo itsestäänselvää. Tai ainakaan sitä ei ole sillä tavalla markkinoitu, niin siihen mä hakeudun. Se voisi olla sitten, jos haluaa miettiä tuommoisen työelämä, opiskeluelämä linssin kautta, niin se voisi olla sitten jotain uskontotieteitä ja filosofiaa, folkloristiikkaa, estetiikkaa, maybe, kenties. Mutta niitä asioita, missä mä oon hyvä ja mihin mä hakeudun, niin niitä ei oikeastaan, ne ei ole mitään yleisiä linjoja tai ammattei. Et sit mun pitää luoda itse ammatti, niin katsotaan keksiks mä jonkun järkevän. Eikä vielä olla päästy puoliinkaan näihin vaihtoehtoihin, mitä ois. Ne oli nyt ehkä semmoset mahdollisimman konkreettiset, mitkä on niinku helppo silleen mieltää tähän fyysiseen muoviin. Mut se ei tarkoita, että ne ois nyt oikeita, mut siitä me nyt lähettiin. Katsotaan mihin tää järviä. Tässä on mun varasuunnitelma. Tässä on mun suunnitelma. Katsotaanko. Tämä voi olla myös, että tästä niin kuin lähdetään ja tätä pidetään siinä niin kuin tavallaan taustalla niin sanotusti. Tai semmonen, no joo. Katsotaan. Suunnitelma. Kevät. Kevät. Ja tämä myös tuo mulle ihan selkeästi henkilökohtaisesti
mieleen just nämä kansanperinteet siinä mielessä, että tästä nimestä tähän tämän, niin kuin, no joo, ei sen enempää, mutta uudet alut, tosi hyvä juttu, tosi hyvä suunnitelma. Eli mä aloitan nyt uuden alun. Mitä se sitten tarkoittaa? No musta tuntuu, että se ei nyt ainakaan halua silleen pakottaa mua valitsemaan mitään tiettyä semmoista, niin kuin just mistä puhuttiin, niin sen tyyppistä konkreettista. Mutta se, että mä pidän kaikki ne pienimmätkin osa-alueet, mitkä tuottaa iloa ja onnea, niin vaalin niitä, pidän niitä arvossaan. Ja tavallaan kunnioitan sitä herkkyyttä, mikä sen kaiken keskellä on. Joo. Ja jotenkin se vahvistui, että kyllä mä tiedän sen vastauksen. Se vaan, että mun tarvii tehdä tilaa sillä, jossain määrin näin. No sit varasuunnitelma tai semmonen taustalla oleva tuki. Olisiko niin tän myös niin kuin suomentaa, tulkata. Tämä on siis se suunnitelma. Tästä lähdetään paljat kasvot myös tälleen, että ei tarvitse niin kuin, että enemmänkin niin kuin poistaa niitä asioita, mihin vaikka menee rahaa tälleen, kuin että niin kuin miettii ihan stressaantuneen, että miten saisi ylläpidettyä kaikkea, mitä ei välttämättä tarvitse ylläpitää. No niin. Oho. Okei. Okay. Eli mun ei nimenomaan tarvi huolehtia ollenkaan taustalla, vaikka mä en niin kuin mitenkään sitä jotenkin aina näe tai huomaa, niin pyörii ja on isoja tukijoukkoja, isoja voimakkaita tukijoukkoja, ketkä ehdottomasti auttaa mua, että tavallaan mun varasuunnitelma on jopa se, että jos ei niin kuin menestytä, niin sit menestytään vielä enemmän, mikä kuulostaa hassulle, mutta et joo, okei. Okay. Eli usein kun mä kohtaan semmosen pattitilanteen, että voi ei, kaikki menee nyt pieleen, voi ei, niin yhtäkkiä sieltä tuleekin semmonen taistelutahto, että no, kaikki on menetetty, joten eiköhän kokeilla sitä vaikeinta asiaa, tai sitä ei välttämättä vaikeinta, mutta mikä tuntuu jopa pelottavimmalle, tai semmoselle, että vaatii rohkeutta. Niin, että vaikka olisi toivoton olla joskus, niin se saattaa olla ihan silmänräpäyksen takana se, että kaikki tuntuu mahdolliselle. Joten